Tervetuloa. Tänään me puhutaan, oliko meillä aiheena tien neuvominen, miten me löydetään tie johonkin paikkaan, eli arkielämä ja sitten tien neuvominen. Ja mä laitan pikkusen isommaksi tästä mun fraasit teille, niin näette, täällä on esimerkkifraaseja. Eli sä voit kysyä, kun sä kysyt toiselta ihmiseltä, mihin sä olet menossa, että anteeksi, voisitko sä kertoa, miten pääsee Prismaan, voisitko kertoa, missä on, no mä olin tänään eläinlääkärissä, missä on Lahden kaupungin eläinlääkäri, millä kadulla, missä se on, tai anteeksi, mä en tiedä, missä on lähin postin automaatti. Anteeksi, mä en ole täältä kotoisin. Missä on parkkihalli? Tämän tyyppisiä kysymyksiä. Tai mä etsin, mitäs mä voisin etsiä? Mä etsin toria. Ja sit kun sä neuvot, sä käyt dialogia, niin tule tänne päin, mene tuonne päin, mene tätä tietä vaikka 200 metriä eteenpäin. Mene tuota tietä 500 metriä ja sitten käännyt oikealle. Mitä tarkoittaa, jos mä sanon, että hei, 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 sä menet väärään suuntaan? Mitä se tarkoittaa? You are going in wrong direction, doesn't mean. Joo, joo, kyllä, kyllä. Eli ei ole oikein. Stop, stop ja vaihda suuntaa nyt sä. Menet väärään suuntaan, wrong direction. Entäs mitä tarkoittaa käänny ensimmäisestä kadun kulmasta? Käänny ensimmäisestä kadun kulmasta, mitä se tarkoittaa? Turn. Kulmas, englanniksi. Mikä on kulma? Mikä on kulma? Kona. Joo. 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 Eli jos meillä on tässä, jos meillä on tässä, nyt mä suljen yhden mikrofonin, niin ei tule ääni kaksi kertaa, niin jos meillä on tässä päätie, vaikka Lahdessa se voisi olla Aleksanterin katu, ja tässä menee sitten vaikka Vesijärven katu, tässä menee, en nyt muista järjestystä, mutta voi olla Saimaan katu, Marian katu, niin jos mä kävelen täällä, mä tulen täältä ja ystävä sanoo mulle, että käänny ensimmäisestä kadun kulmasta, niin tässä on se korneri, tässä on corner. Se kulma. Joo. Mä käännyn vaikka oikealle. Käänny ensimmäisestä kadun kulmasta oikealle vasemmalle. Tai sitten se katu on toinen katu. Oikealla, ensimmäinen katu vasemmalla ja niin edespäin. Tässä on teille esimerkkejä ja tänään olisi tarkoitus vähän harjoitella, miten sä neuvot jotakin. Täällä on paljon, paljon sanoja. Joku voi olla lähellä, joku voi olla kaukana. Mene ylös, mene alas, mene sisään ovesta. Tule ulos ovesta ja niin edespäin. Kysymys, kuinka kaukana se on, kuinka pitkä matka tästä on eteenpäin. Lämmittelytehtävä. Täällä on teille sanoja ja nyt kaikki, jotka haluavat, niin voisit valita täältä yhden sanan ja selittää tämän sanan suomeksi, eli nyt yritetään selittää suomeksi. Sitten jos on vaikea arvata sitä, mikä se sana on, niin sit voidaan käyttää myös muita kieliä apuna, mutta valitse yksi sana täältä ruudukosta ja ala selittää, kuka haluaa olla ensin. Onko? Voinko Joo, onko se onko Queenie vai Inas?
Inas. Inas, joo. Inas, niin. ole hyvä. Niin, se on paikka, olos, pain, ja se on kauittaa pääse toiselle puolelle, ja se on auttaa turvallisuus ihmiselle ja koskelle myös. Ja kuskeja, tarkoitatko? Kuskeja, joo. Kuskijalla myös. Ja se on pakko anna mahdollista ihmiset pääse päällä. Se on pakko? Pakko anna ihmisellä pääse. Tai voi peruuttaa tämä viime lause. No joo, se tarvitsee vähän jotain lisää, eli se antaa ihmisten päästä mihin? Se varmaan niin kuin auttaa tai antaa. Toisella puolelle tai okay. Toinen paikka. Joo. Ja se on turvallisuuspaikka. Anna ihmiselle turvallisuus. Hyvä. Kuka tietää, mikä sana tämä on? Mä luulen, että mä tiedän jo. Jos tiedät, niin kuka vaan Ervis, Lama, Queen, Vera, jos tiedät, mikä tämä sana on. Hei, auta mua vielä, se on paikka. Onko se on paikka, jota pitkin ehkä, long, se on niin kuin, jota pitkin pääsee toiselle puolelle. Se auttaa turvallisuudessa ihmisiä ja myös auton kuljettajia. Auttaa pääsemään toiselle puolelle tietä ja antaa turvallisuutta. Mikä tämä tämmöinen on? Kuka tietää? Mikä sana se on, opettaja? Sorry. Joo, tiedätkö sinä, mikä sana se on? Löytyy listasta täältä. Okei. Okay. Mikä on tällainen turvallisuuspaikka, joka auttaa, että sä menet tien yli? Joo, on safety, mutta... Joo, mikä on tämmöinen suojatie. Safety? Onko suojatie? Hyvä, jalka. Joo. Jalkakäytävä. Jalkakäytävä. Joo, voi olla suojatie tai jalkakäytävä on se, mikä on siellä tien reunassa. Ja suojatie on se, missä on seepra-raidat. Joo. Kumpaa tarkoitit? Minä tarkoitin tämä suojatie, mutta joo, myös joo. Oikein on jalkakäytävä. Se on myös turvallisuuspaikka, missä. Mutet kun... Inas kertoi, että se auttaa menemään toiselle puolelle tietä. Niin, se on suojatie. Suojatie, joo. Niin. Mutta mikä on toinen sana? Mitä hän sanoi? Toinen sana? Jalkakäytävä. Haluatko Ervis? Jalkakäytävä. Joo. Mikä, Ervis, kerro, mikä on jalkakäytävä. Jalkakäytävä on tämä paikka, kun ihmiset kävelee siellä turvallisesti. Missä se menee? Se on tien vieressä aina. Ja siellä sinä voi kävellä rauhasta, koska polkupyörä on erikseen tie. Niin, mä ymmärrän nyt. Eli se on tien vieressä tai sivolla, missä vain ihmiset voivat kävellä. Joo, ja aika usein ainakin täällä Lahdessa menee jalkakäytävä ja sitten siinä on pyörätie sen lähellä. Onko sinun kaupungissa sama? Niin joo, nyt mä ymmärrän. Niin. Joo. Molemmat on tosi tärkeät sanat, eli suojatie oli tämä ensimmäinen ja sitten jalkakäytävä oli seuraava. Jalkakäytävä on tien alla. Tien vieressä. Siinä, oota, mä piirrän. Mä piirrän pieni hetki. Mä otan täältä kynän. Niin...
Otetaan tuosta, jos on, missäs mulla on, tuolta löytyy valkoinen. Eli jos tässä on nyt tie ja mm-hmm. sitten täällä on se suojatie, eli tässä on ne seepraraidat. Tämä oli suojatie. Ja sitten jalkakäytävä menee täällä tien vieressä. Siellä voi olla myös pyörätie, eli täällä voi olla, että minä kävelen täällä jalkakäytävää pitkin. Se on niin kuin food corridor, joku tällainen jalka. Täällä voi olla sitten pyörä. Ei tule kovin kaunis pyörä, mutta eli toi oli suojatie ja tämä on jalkakäytävä. Ja sitten on pyörätie. Ehkä mä kirjoitan vielä tämän, tähän sanat. Se on toi. Ja sitten tuolla on pyörätie. Ja sitten tässä on suojatie. Tämä on niin kuin safety way, suojatie. Näin. Hyvä. Sitten mennään jatkamaan tuonne sanojen selitystä. Haluatko lama selittää jonkun sanan? Joo. Joo. Saanko tekee vain Zoom-opettaja ja me katsoimme vain enemmän suoraan? Niin sä haluaisit nähdä tämän isompana? Yes, kiitos kovasti. Joo. No, joo. Lama, ole hyvä. Pitää ensin selittää. Joo. Ja toiseen arvaa. Joo. Joo. Oh, eli sinä voisit selittää. Joo, sinä voisit selittää. Joo. Jos menee esimerkiksi menee metsälle tai käydä metsässä ja ihmetteleminen ei tiedä, missä minä se on. Mikä voi vaikea selittää? Jos olen metsässä, mutta minä en tiedä, missä minä olet. Joo. Mikä se tarkoittaa, voi sanoa. Mm. Onko se asia? Minä en tiedä, mikä, mikä santu tai mikä minä oikealle tai vasemmalle, minä en tiedä. Joo, et tiedä tietä pois sieltä tai et tiedä reittiä pois. Joo. Mikä sana? Voi sanoa, mikä sana? Tietääks joku? Älä sano vielä. Joo. Odotetaan hetki. Ervis, Inas, Queen. Tai menee toinen kaupunkiin. Minä en tiedä, missä se oli. Ja minä haluan yksi asunto, itse yksi asunto. Ja minä seisua kadulla. Minä en tiedä, missä se oli minä. Toinen esimerkiksi. Mm. Kuka tietää? Mä tiedän mitä. Tai vanhan ihmiset on sai tämä asia. Vanhan ihmiset kadulla. Joo. Onko kartta? Ei. Joo. Kartta. Ei ole kartta. No, ehkä mä ehdotan, onko sana eksyä? Joo. Joo. Tiedättekö, mitä tarkoittaa eksyä? Se on just tämä. Minä tiedän, joo. Niin, joo. Eli jos sä olet metsässä ja missä mä olen, silloin mä olen eksynyt. En löydä. Joo, se oli ihan hyvä selitys, Lama. Ihan no, hyvin selitin. Hyvä. Kiitos. No, haluuks joku vielä selittää?
Joo, opettaja, minä voin selittää. Ole hyvä. Aja ensin 500 metrin päästä käänny vasemmalle ja sitten viereissä on pieni italialainen ravintola. Aha. Navigatori. Joo, navigatori, koska me ajanut niin paljon autossa. Joo, navigaattori on hyvä suomen kielen opettaja, jos sinä valitset sieltä suomen version. Joo. Joo. Mutta se on toisaalta aina vähän stressi, koska on aina vaikea löytää. Ja sitten jos ei ole ihan varma, että ymmärtääkö suomeksi kaikkia sanoja, mutta se on hyvä treeni. Kiitos. Joo. Haluaako joku vielä selittää sanan vai onko kaikki? Mulla on kysymys. Uni ja ohi, onko sama, tarkoitaako sama asia? Ohi. Yli ja ohi. Yli ja ohi, joo. Ei tarkoita ihan samaa. Haluatko joku kokeilla selittää, mikä ero on ohi ja yli? Minä. Ole hyvä. Mä orittan. Ohi, jos menee lähellä tai menee asia, esimerkiksi asia ja kadulla menee, jos haluan pääsen kouluun tai menee kouluun, ensimmäinen esimerkiksi linta asemalla menee ohi ja seuraava tulee kouluun, mutta sinne menee ohi. Hyvä, joo. Joo. Ja yli kadulla menee toisen kadun. Tämä tulee ero. Onko ok? Sitten tai? Tulee, joo, ihan hyvä. Mä kuulen, että sä ymmärrät, mitä nämä sanat tarkoittaa. Mutta auttaako tämä Queenie sua? Joo, okei. Okay. Joo, eli toi menee lentoaseman ohi, se on niin kuin pass airport, mene sen ohi, mutta yli, se on täällä ylhäällä, eli over. Okei. Joo, eli se mene vaikka, eli laman selitys oli tosi hyvä, se on niin kuin, mutta mene kadun yli, over the street. Okei. Mene kadun yli. Se oli tosi hyvä kysymys. Kiitos kysymyksestä myös. Hyvä. No ehkä tämä riittää nyt tänne. Ja meillä on täällä erilaisia dialogeja, mutta me ei oteta niitä tänään. Mä tiedän, että tämä on vähän pieni, koska mulla ei tänään ollut nyt aikaa tehdä parempaa dokumenttia meille, mutta yritetään selvitä tämän kanssa. Täällä on muutamia situaatioita ja nyt teille kaikille voi tulla yksi situaatio ja kuka haluaisi aloittaa. Numero yksi on neuvo ystävä sinun kotiin bussilla. Tämä voi olla ihan, ei tarvitse olla totta, voi olla fake selitys, mutta sun täytyy nyt miettiä, missä sun ystävä on. Ja miten hän pääsee sinun kotiin. Esimerkiksi ajattele, mun lähellä on K-kauppa tai S-market. Ystävä on S-marketin pihassa. Miten hän pääsee sinun kotiin? Ja saa olla fake. Ole hyvä. Joo, minä voin aloittaa esimerkiksi opettaja. Joo, ne on ystävä sinun kotiin. Bussilla. Joo. Hei ystävä, meidän uusi koti on Virkalasta Lojalle. Ensin mene kampin, sitten ota bussin, siellä on numero 45 ja se lahe Lojan ja myös Virkalan. Sitten mene bussin ja matka kestää puolitoista tunti ja kun ensin tulee Lojan, mutta ala pysädy siellä Lojalle, mutta jatka vielä matkan ja kun tulee Virkalan keskustassa, sitten siellä pysädy ja jatka kävelemässä ja ensimmäinen kaupassa on Salle,
sinä näe viereessä minun kerrostalon ja siellä se on punainen kerrostalo. Siellä minä voi tulla ja hakea sinut. Kiitos. Vau, wow, mahtava selitys. Eli meidän uusi koti on Lohja. Onko Virkkula vai Virkkala? Virkkala. Se on pieni kaupunki sama kuin New Jersey. Oh, yeah. Joo. Mene kamppiin ja ota bussi 45. Oliko 45? Joo, 45. Joo, ja mene bussiin. Matka kestää 1,5 tuntia. Älä pysähdy Lohjalla, vaan jatka matkaa. Ja jää Virkkalassa pois. Jatka kävellen. Ja Salen kohdalla, sanotko vielä uudestaan, miten? Joo. Salen kohdalla tai Salen viereissä on keltainen kerrostalo ja siellä minä voi tulla hae sinut. Ja minä tulen hakemaan sinut sieltä. Oletko sä kerrostalon edessä? Joo. Joo. Hienoa. Hyvä. Kiitos paljon. Toinen tehtävä, vähän sama juttu, mutta nyt sä ajattelet, että sä olet sun kotona, sun omassa kodissa. Meidän ei tarvitse tietää, missä sinun koti on, ei tarvitse tietää kaupunkiakaan, mutta miten sinun kotoa pääsee rautatieasemalle? Nyt en tiedä, onko sinun kaupungissa rautatieasemaa, se voi olla sitten, jos ei ole rautatieasemaa, niin se voi olla myös bussiasema, mutta kuka haluaisi kokeilla numeroa 2? Mä voin kokeilla. Hyvä. Joo. Okei, ensiksi kun poista junasta kävellä noin 20 metriä taksenpäin, siellä on bussi. Pusaki, ota bussi. Bussi numero 68, joka menee Kaukladen. Ja sitten kolme bussi pusautu päästä ja pois bussilta. Ja sitten kävellä vähän eteenpäin. Siellä on iso valkoinen kerrostalo. Ja tule vähän sisälle, pääovi on sun edessä, ja se soita mulle, mä voin anna ovinumero. Ovikoodi, joo, sorry. Joo, oota, nyt tarkistetaan, tässä on 2 asiaa, mitä haluan kommentoida. Tehdään ensin tämä reitti selväksi, eli ensiksi kun sä poistut junasta, kävele 20 minuuttia, ota bussinumero, oliko se 118? On. Okei, joo. Ja onko se Kauklahti? Joo, Kauklahti. Okei, joo. Ja sitten aja 3 pysäkin väliä, sitten jää pois bussista ja kävele vähän eteenpäin. Siellä on iso valkoinen kerrostalo. Tule pääovelle ja mä annan ovikoodin. Menikö oikein? Kyllä. Okei, joo. Tosi hyvä selitys myös, mutta nyt katso, miten voi mennä sinun kotoa rautatieasemalle, eli sun täytyy kertoa opposite. Eli nyt sä kerroit, että miten rautatieasemalta pääsee sun kotiin, mutta sun pitää kertoa, miten sun kotoa pääsee rautatieasemalle. Okei, eli joo. Ymmärrän rautatieasemalle. Joo, kyllä. Ei haittaa nyt, mutta sitten ihan sama juttu toisinpäin. Eli mä lähden tästä valkoiselta kerrostalolta ja sitten mä ajan 3 pusakin väliä. Ja sama juttu, mutta toisinpäin. Toisinpäin, joo. Joo. Okei, mutta hyvä. Kiitoksia. Hienot selitykset joka tapauksessa. No sitten numero 3. Kuka haluaa kokeilla? Täällä on, miten sinun kotikaupungista voi mennä Helsinkiin.
Esimerkiksi mä olen Lahdessa, miten mä pääsen Lahdesta Helsinkiin? Se voi olla autolla tai se voi olla bussilla, se voi olla junalla, ihan sama, mutta auta mua, mä en osaa. Miten menet? Kuka haluaa kokeilla? Haluatko Lama kokeilla? Haluaako Vera kokeilla? Joo, mä oon kokeilla. Lama, okei. Okay. Ole hyvä. Joo. Joo. Minä pitää mennä kotikaupunkista Helsinkiin. Esimerkiksi joo. Matka tai mikä? Kyllä. Antaa joo. Neuvoa ystävälle tai mikä? Joo, joo. Sä voit ajatella, että mä olen sun ystävä. Missä kaupungissa joo. sä olet nyt? Olin Tampereella. Tampereella, joo, okei. Okay. Minä olen sun kanssa nyt Tampereella ja sinä annat minulle instruktion, miten minä voin mennä Tampereelta Helsinkiin. Joo, voitko mennä keskustorille ja otan linja, meni linja asemalta rautatieasema, pitää mennä rautatieasemalle ja istu ei ostan lippuun ja lippuun Helsinkiin. Mitä haluaa mennä Helsinkiin? Vanta ja missä? Ihan Helsingin keskustaan. Ihan keskustaan. Joo. Ja menee junalle Helsinkiin. Kun olet saapunut tai olla perillä, minä odotan sinua. Ja minä tulen hakemaan lentoasemalta ja minun auton. Joo. Autolla, okei. Okay. Joo, no niin. Joo, joo, okei. Okay. Eli nyt ystävä lähtee junalla Helsinkiin ja tuossa sulla oli hyvä sana, kun olet perillä. Tietävät kaikki, mikä on perillä. Se on tosi hyvä sana. Mitä tarkoittaa olla perillä? Saapunut. Kun sinä saapunut, sano hänelle, kun sinä saapunut tai paikalla. Kyllä, kyllä. Kun se on se loppupaikka, se mihin minä haluan mennä, kun olet perillä. Siellä sitten sinä odotat ja tulet hakemaan minut autolla. Okei. Okay. Selvä. Hyvä. Ja vielä, haluaako joku ottaa numero 5? Sinä etsit R-kioskia, mutta sinulla on navigaattori tai joku Google Maps sinun kännykässä ja se ohjaa sinut tähän, mutta ei näy R-kioskia missään. Sinne tulee joku ihminen, tulee sinun lähelle ja sinä kysyt apua, sinä kysyt neuvoa. Mitä sinä puhut? Kuka kokeilee? Haluatko Veera? Haluatko kokeilla? Joo, kyllä. Anteeksi. Missä on kautta R-kioskia on? Minun täytyy olla täällä. Joo, minun täytyy olla R-kioskilla ja haluatko lisätä vielä jotakin? Lisätä. Sä voit, meillä oli täällä esimerkiksi tämä, anteeksi, mä en ole täältä kotoisin, en ole tästä kaupungista, voitko auttaa tai jotakin tällaista voi ehkä kysyä, haluatko lisätä joku? Minä mainin
täällä tänne kaupungin toisesta kaupungista. Joo, just. Toisesta. Minä en toimi minun kanssa. Joo, toista. Joo. Minun kännykkä. Ei toimi. Joo, joo. Minä tulin tähän kaupunkiin toisesta kaupungista. En tiedä, missä R-kioski on. Anteeksi, missä on R-kioski? Minä tulin toisesta kaupungista. Minun kännykkä, minun navigaattori ei toimi. Joo, hyvä. Hienoa. Se on loppu. Internet on loppu. Joo, internet ei toimi. Entäs opettaja, jos akku ohi? Akku on loppu. Joo, loppu. Batteri on loppu. Joo, akku on loppu, voi sanoa. Joo, mun akku on loppu. Kyllä. Tosi hyvä. Hienoa, kiitos. Onko kaikki jo tehneet tilanteen? Haluaako joku vielä kokeilla? 2, 3, 4, 5. Teitä on 5 ja meillä oli 5. Mä luulen, että on kaikki. Sitten otetaan vielä yksi tehtävä. Kuka haluaa kertoa? Tässä on kertomisen tehtäviä 3 kappaletta. Julkinen liikenne minun kotikaupungissa, eli public traffic. Mitä sun kotikaupungissa on? Onko bussi, metro, ratikka, onko juna, onko ehkä jotakin muuta vielä ekstraa sun kaupungissa? Kotikaupunki, mä laitan vähän isommaksi, niin sä näet. Niin kotikaupunki, se voi olla kaupunki, missä sä asut nyt. Se voi olla Lohja, se voi olla Tampere, se voi olla Helsinki, se voi olla missä kaupungissa sä asut, Pietari, se voi olla sun kotikaupunki nyt, tai sitten se voi olla sun kotikaupunki silloin, kun sä asuit vielä sun vanhassa kotimaassa. Eli voit itse päättää, mistä kaupungista sä puhut. B, sä voit kertoa, millainen on sun työmatka, koti, kotoa sun työpaikalle. Ei oteta C:tä, koska te kerroitte jo siitä. Eli A tai B. Ja sitten, jos et halua tehdä A tai B-versiota kertomisesta, niin sitten sä voit kertoa myös mielipiteen. Täällä on 3 versiota, eli saatko sä normaalisti apua, jos Suomessa sulla on probleema ja sä et tiedä, missä on joku postitoimisto, missä on kauppa, missä on rautatieasema. Auttavatko ihmiset helposti, jos sinä kysyt apua? Mikä on sun mielipide? Mitä ajattelet siitä? Onko Suomessa hyvät opasteet? Siellä on stop-merkit tai sitten siellä lukee joku kaupunki, mihin sun täytyy mennä. Onko ne huonot tai ei? Oletko samaa mieltä? Ei samaa mieltä. Tai sitten se Helsingin tai vaikka Rovaniemen tai jonkun toisen kaupungin keskustassa on vaikea liikkua autolla, sä voit olla samaa mieltä tai eri mieltä, mitä sä ajattelet. Niin valitse yksi näistä, mistä sä kerrot, mutta älä ota tätä, koska me jo vähän puhuttiin tuosta C:stä. Eli valitse kertominen A tai B tai sitten mielipide A, B tai C. Ja kaikki, jotka haluavat pienen puheenvuoron, niin voit kertoa, kuka haluaisi.
kertoa tai sanoa mielipiteen. Minä voin luita opettaja, mutta hyvä. Zoom, ja jos on mahdollista. Joo, Riita. Nyt on Riita, joo. Okay. Mutta on näin tämä Zoom. Joo, joo, kun mä yritän kirjoittaa tuohon samaan aikaan, niin se on vähän pieni. Joo. Minä olen Ervis ja minä asun Lohjalle, mutta tässä Lohjalle ei ole niin paljon julkin liikenne. Tässä voi päästä Helsingissä esimerkiksi autolla, oma auto, bussilla ja myös taksi. Mm. Joo, koska täällä ei ole juna tai metro. Mm. Ja toimiko siellä Uber? Mikä? Toimiko Uber? En minä tiedä. Ja minun työmatka kotona ja työpaikka kestää 1,5 tuntia talvella ja kesällä yli tunti. Mm. Eli sä haluaisit ehkä paremmat kontaktit, paremman julkisen liikenteen siellä? Joo. Esimerkiksi jos oli juna, jos laita kaupungit, talo, voimme teemme ilman, siellä voimme lähetä, mutta jos oli tälle myös tämä juna-palvelu, siitä voi tulla parempi. Joo, hyvä. Siinä oli myös parannusehdotus, mikä on tärkeää. Tältä pääsen, mä kirjoitan tuohon vielä Helsinkiin omalla autolla. Kiitoksia. Entä sitten, haluuko Inas, haluatko kertoa tai sanoa mielipiteen? Joo, okay. Ole hyvä. Mielipiteen eli A tai B tai C. Joo, yksi näistä. Eli minä voin valita A, että Suomessa kaikki auttavat mielellään joskus sun neuvotta. Mm-hmm. Niin. Joo. Eli mielestäni, että se on totta, että suomalaiset ovat avustia ihmisiä tai auttavat ihmisiä. Niin. Ja kun me kysyn heitä, että miten tai millä tavalla minä voin mennä paikkaan, he auttavat minua kannukalla tai selvittää minulla. Ja joskus, jos mä kysyn henkilöltä, ja hän ei osaa, hän yrittää kysyä toinen henkilö tai kaverille. Mun mielestäni he ovat tosi autollinen ihmiset. Okei, auttavaisia. He ovat tosi auttavaisia. Joo, auttavaisia mahdollista. Joo, ja se on varmaan, koska monet Suomessa ovat aika hiljaisia tai ujoja, mutta sitten kun on joku syy, miksi voi olla kontaktia, he voivat auttaa, niin se on ehkä helpompi reagoida silloin. Suomalaista on mielipide A, joo, sama mikä. Joo. Joo, ajattelin, minun mielestäni on suomalaiset auttavat ihmis antaa apua ihmisille, mutta ei kaikki. Mä ajattelin, että on hyvä antaa neuvoa, jos haluan antaa neuvoa toiselle. Mm. Ei antaa asia väärää tai jos joka ei tiedä, hän sanoo, ei tiedä. Ja he yrittää
minun mielestäni he yrittää pitää, jos toisen ei ymmärtää, he silittää paljon asiat ja toisen on ymmärtää. Mikä jos ei puhua, jos kädet tulee liikkua tai silmät tai tulee piirtää tai antaa jotain. Toinen asia, jos toisen ei ymmärtää, antaa jotain, silittää idiat. Antaa idiat. On hyvä idiat antaa. Suomalaista on hyvä idiat antaa, jos toisen ei ymmärtää asiat. Okei. No, minun mielestäni. Joo, ja ehkä mä ajattelen, että tässä oli tärkeä pointti. Toi juuri, että jos he ei tiedä, niin he todella sanoo suoraan, että hei, mä en tiedä nyt, anteeksi, mä en voi auttaa, mutta ei anna feikkiohjeita sinulle ja sitten sinä monta tuntia yrität mennä väärään paikkaan. Joo, se on ihan mutta totta varmasti. Joo, mutta minen antaa mielestäni kaikki, jos minen apteekille tai lääkärille, jos minen yksin ei tulkin mukaan, he silittää enemmän asiat ja antaa idea. Ja Joo, eli he yrittää keksiä jonkun tavan, miten he voivat selittää. He käyttävät käsiä, he yrittävät piirtää. Joo, okei. Monta paikka, ei vain kadulla. Joo. Se on ihan mukava kuulla, että on tällaisia. Joo, hyvä, kiitoksia. Entäs Veera, haluatko kertoa, sanoa mielipiteen? Joo, mielipiteen. Pietarin keskustassa on hankala lisää, koska keskustassa on paljon autoja ja turha, ja koska matka tuosta kotiin kestää noin 2 tuntia, ja sitten бензиня on paljon тухлата. Я нес минула, я то есть села и кместила, он вафан вапа айта, потому что оливата села тухаться. Onko se niin kuin, sä sanot tuhlata, niin onko se niin kuin ruuhkassa tai siinä trafiikissa? Joo, ruuhkassa. Hyvä, joo. Pietarin keskustassa on hankala liikkua, koska on tosi paljon autoja ja vaikka on kuinka pitkä matka metreissä, onko kuinka monta kilometriä menee 2 tuntia? Keskustassa ja Rajan Pietarin 3 ja 15 kilometriä. 3-15? 10-15, anteeksi. Okei, joo. Joo, ja jos menee 2 tuntia, niin se tarkoittaa sitä, että stop, tosi hitaasti menee. Joo, kyllä. Bensiiniä tuhlataan paljon, ja jos on vähän aikaa, tai on vähän aikaa, koska paljon aikaa menee siihen trafiikkiin, että sä olet siellä ruuhkassa. Ruuhka on hyvä sana. Hyvä, kiitos. No sit vielä kysyn Queenie sinulta, onko sulla nyt sellainen hetki, haluatko, voitko puhua? Haluan puhua. Kokeile. Joo, kokeilen. Joo, ole hyvä.
Anteeksi. Mä olin vielä... Mikä kysy se oli? Ota vaikka tämä ensimmäinen julkinen liikenne kotikaupungissa. Onko bussit, junat, toimivatko hyvin kaikki? Mitä julkista liikennettä on sun kotikaupungissa? Okei. Okay. Minä asun Espoossa. Täällä Espoossa julkiliikenteen on ihan se on hyvä minusta, koska täällä on paljon bussi ja junna on vain 25 minuuttia varautatieasemalta. Ja se tulee ainakin joka 10 minuuttia päästä tulee. Ja myöskin bussi on aina, bussi tulee ihan hetki, niin kuin pari minuuttia päästä tulee bussi busautopaikalla. Ja mä asun ihan busautopaikan lähellä. Most times, tai odota, mä yritän myöstä sen sana. Minä en ikun, tarvi autaa koko kerta, kun menen rautatieasemalla tai toihin, kun joku liikente on ihan, se sana ei tule. Joo, mä en myös keksi. Auttaisin, jos... On paljon tehtävä nyt. Joo. En mä keskittynyt. Joo, mä tiedän, että tämä on vähän myöhä aika. Siksi mä halusin, että... Joo, se ei sopi aika. Mulla on lapsi vaan kotona ja mulla kyllä on paljon tekemisestä. Joo. Minä yritin pitää tunnin tänään vähän aikaisemmin, mutta tänään ei vielä onnistunut, mutta ehkä ensi viikolla. Mä tiedän, joo, että tähän aikaan on lapset monella. Niin. Mutta ehkä se sanakviini tulee vähän myöhemmin sulle mieleen. Eli mä asun Espoossa ja täällä Espoossa julkinen liikenne on ihan hyvä. On paljon busseja. Eikö myöskin metro ole Espoossa? Joo, nyt metro on. Se tuli, ei ole niin kuin koko Espoo. Esimerkiksi mä asun Espoon keskussa ja meillä ei ole vielä metro ja myöskin... mikä se on, tram, ei ole vielä, mutta matikka lähellä on jo metro ja kaikki ovat. Mutta täällä Espoo-keskus on paljon erilainen bussi ja se on helppo, ihan helppo kauto. Joo, ja se on aika edullinen tapa liikkua. Kyllä on. Joo, mun tytär asuu Espoossa. Ja meillä kun sulla on vaunu, niin. Kyllä ei tarvitse maksaa. Siis joo, kun olen kotona vauvan kanssa, osa aika en tarvitse maksaa, kun matkustan kun kautta joku liikente lähellä paikkaa. Joo, eli jos sulla on lasten vaunut tai rattaat, niin ei tarvitse maksaa. Joo, se on hirmu hyvä juttu Espoon kaupungilta myös. Eli busseja kulkee, mä kirjoitin tähän parin minuutin välein, eli joka noin 2 minuuttia ja sitten tulee aina uusi bussi. Ja sitten mä asun ihan pysäkin lähellä, mä asun ihan päärautatieaseman lähellä. Mä en tarvi autoa normaalisti koskaan, kun mä menen esimerkiksi töihin. Ja on myös metro ja ratikka, eli se trami, ja se ei ole ihan koko Espoossa, vaan se on siellä Espoon, onko keskustassa. Hyvä, hienoa, kiitos. Nyt mä luulen, että me olimme jo vähän ekstra aikaa, mutta tosi kiva, kun mulla oli näin monta juttukaveria tänään. Ja mä toivon teille oikein ihanaa syksyistä pimeää viikon loppuviikkoa. Ja jos onnistuu, niin mä yritän ensi viikolla pitää 2 torstaina tämän tunnin. Nyt tällä viikolla olin vähän epäonnekas siinä, mutta ehkä ensi viikolla sitten. Kiitos opettaja. Kiitos paljon, kun olitte mukana.
Kiitos. Hei hei. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.